Eskerkyttä moi! Katsokaa, täällä on vaikka ketä. Koko ajan tulee kuule celebrities. Mä et someta just täällä. Anteeksi, mä laitan nyt poikki lähetyksen. Pääset mun someta. Iltalehti täällä, moi! Kyllä, täällä on valoja, säihkettä, pukkuloistoa. Tänään mä ajattelin kysyä jengiltä niitten gaalamokia. Ja sit mä ajattelin kysyä, että mistä mieluummin olisiko täällä tällä hetkellä? Mun mielestä se on ihan loistava kysymys. Heti joutu haastikseen. Se johtuu näistä väreistä, kun mä oon nyt maikkarin väreissä. Missä sä olisit mieluummin, jos täällä? Missä mä olisin mieluummin, jos täällä? No mä siis olisin mielelläni jo niinku tunteja eteenpäin ajassa. Et mä olisin jo jakanut sen varhaan ohjauksen pystyn ja olisin jo ihan jossakin. Onko sulla kertaa tapahtunut mitään gaalamogaa? Mä muistan, että mä olis mitään suurempaa gaalamogaa. Kaikki aina haukkuu niitä mun, jos mä voitan jotain mun puheita, koska ne on vaan sellaista. Niin. Mutta siis kaikki ihminen nyt saa olla emotionaalista. Niin. Ja olisit se hirveän tässä taktikoisesti kirjoittanut semmoisen niinku puheen ja silleen niinku harjoitellut sitä peineedessä monta vuotta. Siitä olisit joku 11 vuotias ja sitä et ikinä saisi sitä palkintoa. Ei sillä lailla, että mä olisin. Mutta ootko harjoitellut paljon lapsena noita puheita? En ole noita puheita, koska noita puheita. Mä halusin pienenä olla muun muassa sihteeri. Ai ihan parasta. Joo. Mun siskolapsi ilmoitti mulle toissa päivänä, että minusta tulee jotain eläinjuttu tai hammaskeiju. Ihanaa! Big! Go for it! Hei, ihanaa gaala-iltaa. Näytät fantastiselta. Ai kiitos. Näyttelijät aina valittaa siitä, että pitää pukeutua gaalaan ja tiiäks, laihduttaa 2 viikkoa paastota. Ja sitten kun on niin vaikeeta elämä hirveetä, niin missä mieluummin olisit kuin täällä tällä hetkellä? Vai missä mieluummin olisin? Olen rehellinen. Seinäkiipeilemässä. Mä olisin seinäkiipeilemässä tällä hetkellä. Voi ei miten siisti. Onko sulla ikinä tapahtunut mitään gaalamokaa? Ei mun mielestä. Onko tää vaati sun mielestä gaalamoka, mikä mulla on päällä? Sä näytät kyllä tosi hyvältä. Kiitos. Yes. Kyllä. Yes. Mä vaan repasin jotain kaapista ja paukin päälle. Mä vihaan tollasia ihmisiä. Mä oon herännyt niinku eilen. Mua on ruvettu maalaan eilen. Ja tässä tulos. Se on ihana. Niin säkin. Eskeri tässä moi. Mä oon tänään Jussi Gaalassa kysymässä ihmisiltä, että missä ne olis mieluummin kuin täällä? Mä en olis missään muulla kuin täällä. Missä mieluummin olisit kuin täällä? Mä meinasin sanoa sen kotisauvan saunassa. Onko sulla ikinä tapahtunut mitään gaalamogaa? On. Mä tuli tulla sillä tavalla, että mä olin jatamassa hissejä. Mä tulin sieltä näin ja piti sen puheen, mitä pitää pitää. Joo, joo. Sitten katsotaan ehdokkaat. Jos tuli ne ehdokkaat, niin minä menen ja otan sen betonihissin. Onneksi tää ei tullut ikinä suorassa lähetyksessä ulos. Mä siellä tyypin välillä oli näin tällä. Ja sitten mä olin taas kun palattiin, tiiätsä, niin kukaan ei tiedä mitään. Mutta totta kai kaikki, jotka oli paikalla, niin ne jäljivät, että mitä toi sekoilee. Betonijussiin en koske. En koske. No mä siis näytän ajoittain hyvältä. Tietyissä kulmissa. Tästä. Mä tulen tehdä väliin, koska mä näytän tästä parhaimmista. Missä mieluummin olisitte kuin täällä? Ootte rehellisiä. No jos ei täällä, niin kotisohvalla. Samaa mieltä. Laulaja, juontaja ja koomikko. Hilarious. Nordic filmin Eskari Kyttä. Fabulous. Crystal Snow. On se kiva, että sä luulet pukeutuneet tosi hyvin ja sit huomaat, että yhdellä Angry Birdsista on sama asu. Siis apua. Sosiaalinen media. Eskari Kyttä. Onko tässä Jussi Gaalan näyttävin asu? On! On Maikkari laittanut ja Ilta-Sanomat. Lehtien palstoilta tuttu Eskari Kyttä. Crystal Snow. Ihan vaatimatonta laitoi tällaisen päälle, niin mitä täs? Ei mitään. Hyvä gaala. Onko kaikilla kivaa? Kiva. Aplodit. Tietysti kiitos. No hei. No hei. Näytät upeelta. Kiitos. Mistä sä mieluummin olisit kuin täällä tällä hetkellä? No et todellakaan missään. En mäkään! Jos et sais olla täällä, mitä sulla jossain muualla, missä olisit? Mä tykkään vaan olla kainalossa ja täällä. No sä pääset mun kainaloon. Kato 2-1. Rehearsing my runway. On, se on tosi hyvä. Mä otin sen by the way sitten. Mm-hmm. Sitten mä pistän kreditit. Missä mieluummin olisit kuin täällä? Mitä rannalla? New Yorkissa. New Yorkin biitseillä. Tai jossain kesämökillä, jos kesää ja... Hei, onko sulla ikään tapahtunut mitään gaalamogaa? On mulla varmaan joo. Kiva, kiitos. Mä oon taas viimeinen. Mä oon joka kerta viimeinen joka paikassa. Kato, täällä ei enää ketään. Gaalat on gaalailtu.
Mä aivan poikki. Eskeriyttä kuittaa. Nähdään taas ensi kerralla. Moi moi! Älkää menkö sinne päin, kun nyt lähdetään kotiin!